Terhdyksiä tämän kanavan seuraajat. Jyrki Lehtolan kolumni tässä. Panin merkille en kaikista hänen kirjoitustyylistään ja ajatustavoistaan. ole kauhean innostunut, mutta niissä on aina jotain sellaista, joka herättää mielenkiintoa siinä mielessä, että siinä on joku sellainen asia, jota kannattaa ruveta miettimään. Hän puhuu siis siitä, että nykyisin tämä keskustelu on lähestulkoon, niin kuin tämä hän mainitsi asiantuntijoita, mutta samanlaisia keskustelijoita hekin ovat. Eli keskusteluista on tullut aivan laimeita, vältetään ääriilmaisuja, yritetään kaikki pitää hyvällä mielellä, että päästään taas sitten keskustelumaan. Ja kaikessa ajatellaan niin kuin sitä, että kun ihmiset on tyytyväisiä, ei mitään repiviä asioita, ei tehdä mitään hankalia paljastuksia, niin pääsee sitten jatkossakin asiantuntijaksi ja keskustelemaan ja sillä saa sitten korvauksia, kun on asiantuntija, työpaikkoja kaikkia ja mahdollisuuksia vaikuttaa, niin kuin hän ajattelee, kaikkia tällaista. Ja tämä on varmasti totta, hän tuo sitten Paavo Lipposen yrähdyksen ja ärähdyksen ja esille, miten tietysti se on, on, siinä mielessä, että Lipposen nämä ulostulot on aika paljastavia, kun hän itse ei päässytkään sinne, sinne tuota, keskustelemaan tänne kultarantaan näitä asioita, niin hän on sitten katkera. No, hän on itse, itsensä häväissyt siinä Venäjän konsulttina tehdä miljoonia ja kaikkea sellaista. Sehän on tietysti totta, mutta, mutta Jyrki Lehtola sanoo, että tässä on se, että edes joku örähtää, ärähtää, kun tämä kaikki alkaa olla sellaista sitä, mitä hän ei tuossa puhuu, niin sehän johtuu siitä, että siellä tosiaan politikot, media, kaikki pelaa siihen, se tulee sieltä Amerikasta, että kaikki on mukavaa ja great ja ihanaa ja sillä tavalla ja, ja otetaan välillä sitten näitä inhimillistä, tuota, tatsia tai tämmöistä äh, asioita käsitellään sillä lailla pehmeästi ja näin poispäin. Vältetään todellisia paljastuksia, todellisia äh, ristiriitoja ja hankalia kysymyksiä. Et se on vaan semmoista, niin kun, jos olette seurannut nämä aamu on tullut vaan pelkäksi semmoiseksi Herjan heittopaikaksi, että siellä vaan jutustellaan ja vitsejä lauotaan ja lauotaan. Ja semmoinen varsinainen syvällinen keskustelu on varmasti Suomesta aika lailla olematonta. Sen takia se on, se on ihan vaikea löytää mitään ohjelmaa, jossa syvällisesti pohdittaisiin asiaa. Sitä tavallaan viihdettä ja sirkushuvia kansalle tarjotaan, että kaikilla olisi hyvää mieli. Ja sitten se hyvän mielen saavuttaminen yhä enemmän ja enemmän pitää sitten tehdä sen eteen, että ihmisellä olisi hyvä mieli. Mutta kun ihmisellä ei voi olla hyvä mieli, jos ei hän itsenäisesti saa ajatella, etsiä totuutta, jos hänelle tarjotaan valmis totuus ja hänelle jää mahdollisuutta itse pohtia ja selvittää asioita, eikä hänelle valaista niitä, niin ihminen ei ole onnellinen. Onnellisuuteen kuuluu myöskin se, että saa kohdata myöskin ristiriitojen kautta, etsiä sitä, mikä sitten lopulta missäkin kysymyksessä on mahdollisimman lähellä totuutta. Täydellisen totuuteen hän ei tässä kukaan meistä voi päästä, mutta kysymys on jo se, että me pääsemme näkemään mahdollisimman lähelle sitä todellisuutta ja totuutta ja sen mukaan suuntautumaan se on sellainen joku ihmisen perustarve. Ja se on jotakin semmoista, joka tekee ihmisen onnelliseksi. Totuuden kaipuu. Kaipuu siihen, että on niin kuin tietää sen, mikä meidän tulisi tietää, jotta voi tehdä elämän ratkaisuja ja ymmärtää ajan ja erilaisia ilmiöitä. Tämmöisten äärsijoiden äärellä me olemme ja miettikää miettikää tota, että miten vähän semmoista asiallista keskustelua Suomessakin käydään. Kuinka kaikki nämä poliitikot ja lehdet ja kaikki vaan omaa propagandansa työntää ja semmoisia ajatusmalleja, jotka estää juuri ajattelemasta monipuolisesti. Ja sitten meidän pitäisi vaan seurata mukana. Ja se ei ole meidän aivoille hyväksi, se ei ole meille ihmisenä hyväksi. Meillä on oikeus olla ihmisiä, meillä on oikeus ajatella, meillä on oikeus uskoa, toivoa, nähdä asioita laajemmissakin perspektiiveissä. Ja niin kauan kuin meillä on toivoa, elämällä on joku tarkoitus. Mutta se toivo katoaa, jos meillä ei ole mahdollisuutta nähdä asioita sellaisena kuin ne ovat. Kiitos teille kaikille. Jos tykkäätte pohtia näitäkin asioita, tilatkaa kanava, ei maksa mitään ilmatteeksi tulee. Ja jos tykkäsit peukuta, minä peukutan teille ja mennään näidenkin asioiden äärellä eteenpäin. Muista, että sinullakin on oikeus ajatella, ja sinä, sinulla on oikeus olla vapaa. Kiitos teille kaikille. Hei!